Katsotaan tänään, minkä näköisiä konfigurointimahdollisuuksia tarjoaa Shimanon eTube Project kännykkäappi, mitä tulee tähän uusimpaan Shimano EP8 sähköpyörän moottoriin. Morjesta! Sähköpyörän moottorit kehittyy kovaa vauhtia ja kehitys näkyy paitsi tuolla raudassa, niin myöskin softassa. Tässä on mulla Tunturin E275 täysjuusto maasturi, jossa on Shimano EP8 voimanlähteenä, ja katsotaan mitä tällä Shimano eTube Project appilla pystyy räätälöimään, parametroimaan tätä moottoria. Mehän ollaan tehty aikaisemmasta moottorisukupolvesta, aikaisemmasta softaversiosta video, mutta kyllä täytyy sanoa, että ominaisuudet on kasvanut, käytettävyys on parantunut sekä sitten myöskin se, että mitä sä pystyt sille tekemään, on monipuolistunut. Sä pystyt enemmän asioihin vaikuttaa useampiin parametreihin ja hienojakoisemmin kuin ennen. Eli ensimmäisenä pitää ladata tämä Shimano eTube Project appi. Ja jos sulla on jo se vanhastaan, niin tässä kun sen käynnistää, niin se tarkistaakin, että hän on sitten uusinta versio. Ja sen jälkeen se kysyy, että mitäs nyt sitten tehdään. Laitetaan pyörään virta päälle ja silloin se lähtee hakemaan heti Bluetooth-kaveria. Tämä Bluetooth LE-yhteys, jonka se muodostaa näiden laitteiden välillä, eli Bluetooth-kännykästä luonnollisesti pitää olla päällä. Jos siinä pyörässä on ollut jo virta vähän aikaa päällä, niin painamalla jotain nappia, niin se tavallaan lähtee uudestaan hakemaan sitä kaveria ja sitten se tulee näkyviin tänne puhelimen valikkoon. Valitaan siitä toi SCEM 800, joka on siis toi keskusyksikkö, toi näyttölaite tuossa. Lähtee ottamaan yhteyttä ja kysyy, että haluatko resetoida nyt tämän passkeyn, eli tämmöisen turvakoodin, joka oletuksena on 60, mutta ei nyt lähdetä sitä muuttamaan, koska ei ole oma pyörä. Siinä voisi olla jollekulle vähän ongelmia. Tämä yhteyden muodostus tosiaan kestää oikeasti aika kauan, 10 sekuntia. Ja se tuo ensimmäiseksi tämmöisen rekisteröintinäkymään, jossa me voitaisiin rekisteröidä tämä pyörä. Se näyttää, mitä komponentteja hän sieltä tunnistaa. Me ei nyt lähdetä tätä rekisteröimään minun nimiini, koska ei ole minun pyöräni. Skipataan tällä kertaa se, mutta tuosta se siis tapahtuu. Ja päästään tämän pyörän tämmöiseen muokkausvalikkoon. Mutta ei mennä vielä katsomaan tätä customizea. Katsotaan ensin täältä vasemmalta tämä update-sivu. Eli se heti huomaakin, että tästä pyörästä on osa komponenteista, joissa ei ole viimeisin ohjelmistoversio. Jos taas mun pyörä mä ilman muuta päivittäisin ne, mutta en nyt lähde sitä tekemään. Mutta tältä näytöltä tosiaan voidaan katsoa nämä ohjelmistoversioasiat. Ja sitten täällä on kolmas välilehti, on tämä maintenance, jossa nyt ei ole ihan kauheasti katsottavaa, mutta jos tulisi jotain virheilmoituksia tai muuta, niin ne pääsisi täältä näkemään. Ja tämä keskimmäinen, tämä Customize on nyt se, mikä meitä kiinnostaa. Tuossa alussa on juuri näiden ajoprofiilien muokkaukset. Mitä muuta täältä löytyy, niin tällä alimpana on tämä meidän näyttöyksikkö. Me pystytään parametroimaan sen ominaisuuksia, eli yksiköt, millä asiat kerrotaan, mitä tietoja halutaan näyttää. Jos me halutaan tästä poistaa jotain tietoja, tässä on nyt kaikki valittuna, otetaan aika ja kadenssi pois vaikka, niin ne sitten tällä näytöllä ei sen jälkeen rullaa ne tiedot. Eli tiedot, mitä siinä näkyy, voi valita kaiken näköistä, piippaako vai ei, näytön kirkkautta, kieltä ja niin edespäin. Täällä on myöskin tämä paskey-vaihto sitten tapahtuu täältä. Joo, ei muutettu mitään. Seuraava pykälä ylöspäin on tuon käyttökytkimen asetukset, jotka nyt käytännössä on, että onko ne oletukset vai päinvastoin. Sen jälkeen tulee ylöspäin mennessä niin tämän meidän moottorin tiedot ja löytyy valinta Maximum Assist Speed, jota pääsee muokkaamaan. Mutta älä vielä nuolaise, sitä pääsee muokkaamaan vaan alaspäin siitä oletus 25. Ja sitten jos jostain syystä esimerkiksi rengastuksen muutossa tai muuta, niin huomaa, että toi nopeusnäyttö heittää, niin tässä pystyy sitten sen tarkkuutta parantamaan muokkaamalla vähän sitä kalibrointia.
Mutta tämä päällimmäinen assist on se, mikä meitä nyt eniten tässä kiinnostaa. Ja ensinnäkin tässä pyörässä on 2 käyttöprofiilia, jotka pysyy tuosta ajon aikana vaihtamaan. Profiili 1 ja 2. Ja niillä kummallakin on 3 ajomoodia: Eco, Trail ja Boost. Eli Eco on lähtökohtaisesti tämmöinen siis energiaa säästävä matalan tason avustus, Trail on semmoinen yleiskäyttöinen ja Boost on sitten siltä, että pistetään suunnilleen kaikki peli. Ennen näihin pääsi vaikuttaa vain siihen, että kuinka paljon avustusta se nyt sitten lykkäsi kolmiportaisella taulukolla missäkin näistä moodeista. Mutta nyt pääsee muokkaamaan sen lisäksi myöskin maksimivääntöä ja sitten sitä, että kuinka nopeasti tämä avustus tulee mukaan, kun mä painan poljinta. Ja ensimmäisenä on tämä assist-karakteri, joka on siis juuri se, että kuinka paljon sitä avustusta tulee kaiken kaikkiaan, ihan niin kuin tehona voidaan ajatella. Ja jos me halutaan sitä muuttaa, niin otetaan vain tästä sinisestä pallukasta kiinni ja siirretään sitä tuossa akselilla. Nuo pienet väritäplät, tuossa tuo vihreä ja keltainen, on vinkkinen siitä, että mikä se asetus on tämän profiilin Trail- ja Boost-asetuksissa. Samalla lailla sitten tätä maksimivääntöä voi lisätä tiettyyn rajaan asti, eli ei voi mennä maksimiin tällä Ekolla. Ja sitten tosiaan tätä, kuinka nopeasti se tulee kehiin. Se on oletuksena kaikilla toi täys, mahdollisimman nopea. Trailissä sama juttu. Avustus on oletuksena vähän isompi. Vääntö on täysillä, niin kuin tuossa Boostissakin. Tuossahan se näyttää muuten vielä sitten tuon valitun tason vieressä myöskin silloin aina, kun sä valitset sen, mikä siinä on oletuksena ollut. Eli sä löydät aina ne, mitkä siellä oli alun perin, jos sä tavallaan kokeilet ja hukkaat ja haluat, että ei kyllä se alkuperäinen oli parempi, niin tuo default näkyy aina tuossa. Ja täällä profiili 2 näyttää nyt olevan oletuksena vähän tämmöiset niin kuin maltillisemmat lukemat näille eri asetuksille. Okei, jos me halutaan vaikka tuon profiili 1 boostia pistää, kun se olikin tasolla 9/10, niin että se olisi nyt 10/10. Laitetaan se tappiin, painataan apply, tulee tuommoinen oikea merkki ja silloin se asetus on siirtynyt tuohon pyörään. Ja nyt sitten, jos me ollaan kaikki tehty, mitä me haluttiin tehdä, niin painetaan tästä disconnect, jolloin yhteys puhelimen ja pyörän välillä häipyy, kuuluu piipausääni, näyttö palautuu taas niin kuin normaaliin ajomoodiin. Ja siinä se sitten olikin. Tästä lähtien pyörä käyttäytyy sitten niin, kun me hänelle äsken opetettiin. Se täytyy vielä tuosta profiilista sanoa, että sä et siis mistään näe, että onko sulla profiili 1 vai 2 käytössä. Että jos sä haluat sen varmistaa, niin pitää tuolta valikoista mennä uudestaan hakea se, painaa profiili 1 käyttöön. Että siinä olisi ehkä vähän semmoista pientä kehittämisen varaa tuossa logiikassa, mutta muuten hienoa tekniikkaa ja hienosti pelaa ja paljon pystyy itse koppuloimaan sitä mieleiseksi. Kiitos kun katselit tämän videon. Laita videon alle kommentteja, jos syntyy kysymyksiä tai olet itse tätä modannut tai tullut jotain muita havaintoja. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Niin, ja jos et ole vielä nähnyt, niin tältä kanavaltahan löytyy luonnollisesti myöskin tämän pyörän koeajovideo. Laitetaan linkki tuohon viereen.